Hello! Mulla on tommonen homo mukana. Ovenavaaja, hovimestari, Fuck no. siivooja, Mä en tietääkseni tiskikone. Tiskikone. Vitsi, se on tiskikone. Vittu kumi. No joo. Älä kiroile. Hirveetä. Pese suus, homo. En. Joo, tuossa on tommonen salakuuntelihippa. Se jättää mut yksin tähän pimeeseen huoneeseen. Ja sovaloja. Istu poika, istu! Äiti! Äiti! Miten vitusta mä aloitan? Mä kiroilin. Tiedättekö mikä tämä on? En mäkään tiedä. Ja kortsupaketti, jota mä enää en käytä. Oikeesti mulla ei oo sellaista. Ja tää on tällainen entinen asuntolapaikka, että täynnä hometta. Tuolla kasvaa sieniäkin nurkassa. Näitä joskus. Nämä on kauniin vaaleanpunaiset, jotka hohtaa. Ne on vaaleanpunaiset siis. Miksi mä otin penaalin mukaan? Mun hieno musta penaali, jonka mä otin. Mä en tiedä miksi se on vähän likainen. Ottaisin puhelin nopeasti. Siellä on kauniita kyniä. Voi ei, mä näytin sen sisällövykset. Kato. Wow. Suolistoja. Näettekö sydämen? Se on tuolla noin jossain. Tampereella myydään mun lempiteetä, katsokaa. Mun lempitee. Saanko mä pilata sun unelma? No. Niin myydään Pietarsaaressakin. Vittu, sä ottanut Pietarsaarella, me kuole pois. Eilen tuon homon kanssa. Sen nimi on toi homo. Mulla on oikeesti nimikin. Se on Wolfex. God's sake. Punaperse paviaani. Nyt se itkee siellä. Ja syö niitä vaan neonpunaisia, eiku neonpinkkejä sienejä. Älä syö niitä, susta tulee vesimelonipuu! Joka on neonpinkki. Mitä sä oot ottanut, kun sä oot se kanssa? No, vittu. Taas mä kirroin. Mä en koskaan kirjoilla, olen kirjoitti. Aina mulle saatana. Wolfer, perkele tänne. Paskaa luonnosana, terveesi Wolfi. Hello guys. Kai te tiedätte mun nimeni. Mä en jaksa sanoa sitä uudestaan. Näin angstisena päivänä mä kuuntelen angstimusaa. No kiitos, että soit tollasta angstimusaa. Moni on varmaan nähnyt, jotkut on varmaan nähnyt musiikkivideo. Käykää tsekkaa, hehehe. Älkää meikö katsoa. Tällä hetkellä soi Kaikki Ernut tietää mikä bändi. Toivon mukaan. Jos ette tiedä, mä tapaan teidät. Mä tuun teidän painajaisiin. Tai siis mä teen teidän uunista painajaisen. Näin. Ja. Kaikki hauskaa. Se pölli kitaran. Siis ei olympialaiset pölli kitaran, vaan Wolfi.